tänään Kelluva-podcastissa vieraana Teppo Pihlainen. Kiitos. Miten sä oot, Teppo, tänne päätynyt? Miten mä tänne päätin? Että vasta 3 vuotta sitten törmäsin vähän Aleksiin. Sitten erilaisia toistaiseksi kellumaan laivuna vielä. Törmättiin Marseille sekä se oli. Kyllä. Marseille se Jep. Aleksi voi olla Instagramissa viestiä, ja mä oon Papulassa. Nyt törmäiltiin siellä ja sitten me reissattiin aika monta maata. Juuri näin. Ja vielä katsojille tiedokset. Täällä saattaa olla vähän hälinää, eli ollaan just tuolta Tallinnasta tulossa, ollaan kesäjuomia haettu ja ollaan keskellä Itämerta. Täällä saattaa vähän kolista ja näin poispäin. Älkää antako sen häiritä. Joo, siis Marseille sekaan kertaa törmättiin ja mä olin Tepon metsästänyt tuolta Instagramista ja olin siellä itse pakettiautolla liikenteessä ja huomasin, että täällä on joku toinenkin suomalainen samoilla uhdeilla, niin laitoin sitten DM:ää ja onneksi Teppo sieltä sitten huomasi sen ja kutsui sitten rantatreeniin ja siitä sitten meidän ystävyys on 3 vuotta sitten lähtenyt käyntiin. Että... Kyllä. Sitten ajettiin Espanjaan ja sieltä puoteltiin lautalla Puelvasta Kanarialle Palmasiin ja seikkailtiin sitten Kanarian saarilla aika monta kuukautta. Jep. Joo, ne oli niitä kultaisia aikoja. Siitä kyllä. Näin. Mutta ehkä joskus vielä koetaan niin suuria seikkailuita, mutta ne jää kyllä historiankirjoihin ne seikkailut. Mutta on niitä ihan hyvin filmillä, että niitä voi lähteä käymään katsoa Poholife-pereitten kanavalta ja myöskin Aleksi Huominen IG:stä sieltä tekee jonkun verran niitä seikkailuja. Kyllä. YouTubesta löytyy pitkät päivät ja Instagramistakin löytää se, jaksaa kaivaa. Kyllä. Mutta miten Teppo sut kannattaisi tiivistää, että millainen mies sä oikein oot? Mitä sä touhuut nykyään? Millainen mies? Tää on Keurulta kotosi, eksynyt suureen maailmaan. Nykyään asustelen pakettiautossa 3 ilman vakituisvarsopettaja. Joo. Ja Keravalla mulla on tämmönen uusi projekti, Vanlight-talli, jos mä rakentelen asiakastilauksena Vanlight-plot. Sitten sinne pääsee myös niinku muutkin rakentelijat vuokrapaikoille tekemään se työpensselit. Osaavaa apuvoimaa, että Kyllä. Keravalla mä nyt tällä hetkellä pääsääntöisesti majoilen. Joo. Kyllä. Mä oon itekin käynyt siellä nopeasti vilkaiseen, niin siellä on kyllä tilaa touhuta ja näin poispäin. Mitäs? Elikkä seikkailumies, mutta nyt sä oot heittänyt tommosen kahvakuulan jalkaan, että oot vähän sidottu tonne Keravaan. Mitäs se nyt tolleen? Tosiaan seikkailuja Instagramiin päivitellyt omaa elämää ja pakunrakennusryhmiä ja jossain vaiheessa nyt alkoi sitten jengi kysellä, että hei sitten piti alkaa toteuttaa sitä vähän. Tai kysytään, niin pitää se on pakko toteuttaa. Ja viimeisen kevään tekemään ensimmäistä asiakastilausta. Siitä lähtien niitä on tullut pikkuhiljaa lisää ja lisää. Joo. Ja sait just viimeisimmän projektin. Joo, viimeisimmän projektin sai maaliin. Kaksi aikuista ja lapsi, vauva, 6-kuukautinen joulu. Ja heille piti tehdä koti. Ulkomaalainen yhteiskunta tuli Suomeen ihan pakurakennista varten. Kuulun oikein. Täällä on minun hyvä pakurakenta. Se on hyvä. Sitten muutamoin kuukauden, kun mä rakensin autoa. Sitten nyt auto heille ja tällä hetkellä reitsaa vissiin Alanko. Okei, että se on nopeasti lähtenyt. Se on lähtenyt Smardien baanoille. Kyllä kelpaa. Mut joo, siis Tepon kanssa ollaan tunnettu vanlife-piireistä ja matkailuautoilla seikkailu. Ja itselläkin on ollut pitkään matkailuauto ja tullut
matkustajaelämää nähtyä ja nyt tuli keväällä hommattua tää purjevene, missä nyt ollaan nauhoittamassa. Kyllä on tämäkin vähän samanlaista matkailua. Tää on vaan merellä, kun autolla ajetaan putkaparkkiin, niin nyt lähdetään sitten meriparkkiin. Joo. Kyllä tää, ainakin nyt kun on ensimmäinen tämmönen Itämeren ylitys menossa, että just tullaan tosiaan Tallinnasta takaisin, niin kyllä tää niinku astetta Hasan-rivi on. Et eihän täällä osaavia taida olla yksikään paikalla osaava purjehtija. Ihan niinku YouTube-videoista ja kavereilta kuullut vinkkiä, että miten noita purjeita siirretään, niin niillä tuolla niinku painetaan. Ja meillä on itse asiassa tässä, mä en tiedä näkeekö joku kamera, mutta tästä löytyy ja no nyt se sammu, mut kartta, että missä päin mennään. Ja taisi olla 5,5 solmua vauhtia. Ja tossa tulee noita aaltoja, et varmaan niinku jokaisen tommosen töyssyn kuulette, mutta ehkä mä saan jotain filtteröityä pois, mutta en tiedä. Mutta joo. Merenkäynti on ollut ihan kelvollista. Ei tässä olisiko parimetriset isompia, mutta ne on aika loivia. Ei ole tullut semmoista niinku hyppimistä hirveän. Ja sivutuuli on ollut koko matkan, että lännestä päin puuloon. Se oli ollut jotain 6-7 luokkaa. Meidän vauhti on ollut just kuutta solmua suunnilleen. Ja no tossa nyt näyttää, että oltais tasan 2 tunnin päästä tuolla Espoossa. Niin tämmöstä luvassa sitten. Oliko se kertoa, miten sä päädyit tämmöiseen purkkiin? Joo, eli tosiaan matkailuautoa silloin on reissannut paljon. Ja sitten kun tuli nähty Eurooppaa sillä matkailuautolla niin hyvin, niin se kävi vähän tylsäksi. Ja sitten kun on just katsonut Instagramista ja YouTubesta inspiraatiota, niin olen seuraillut tätä purjehdusskeneä ja ajattelin, että päättää kokeilemaan sitä nyt, kun tuli talvella vastaan tämmönen katamaraani, kun näitä ei ihan hirveän montaa ole Suomessa näitä katamaraaneja, niin ajattelin sitten tällaisen nyt tästä aloittaa. Ja kyllähän tässä niin kuin nälkä kasvaa tehdessä, että kyllä tässä jossain kohtaa voisi lähteä vähän pidemmällekin reissulle sitten. Muistatko sä, mitä sä lupaisit minulle venemessuilla helmikuussa, kun ne oli? En mä tiedä, lupasinko mä mitään erikoista. Me lähdettiin venemessuilla käymään extempore Aleksin kanssa ja molemmat lyötiin kättä päälle siinä ennen kuin mentiin messuille, että kumpikaan ei osta mitään reissulle. Sitten menikö viikko, niin Aleksi kuiskaa kellekään, mutta mä ostin tätä katamaraa. Niin. Joo, en mä sieltä venemessuilta mitään ostanutkaan, mutta sitten taisi olla tyyliin seuraavan viikonloppuun, kun kävin Porvoosta katsomassa tätä venettä ja oli kyllä pakko ostaa tää pois, että tää on niin siisti yksilö kaikin puolin, tämmönen 80-luvulla tehty katamaraani. Hyvä tässä matkusta. Jep. Mut joo, siis sulla nyt alkaa uusi tarina tuolla Kerralla tallimestarina, niin sulla on siis vuokrapaikkoja sinne tulossa ja asiakkaiden pakettia on. Sä niinku pyrit olemaan itekin siellä kuvioissa aika paljon. Onks mitään reissun tynkää nyt kesällä mietitty? Aika kiireiseltä, mutta vähän haaveellisia päätös käymään Norjassa. Tekisi jonkun tämmöisen perinteisen lopuottien reissun. Mä en ole ikinä Norjassa käynyt muuta kuin jos vaeltanut altille, niin siinä puolta tekin saat siinä on mun Norjan kokemus. Se polkuminen, kun polkkaa pikkusen raja yli, mutta sinne pitäisi päästä. Siinä voisi tehdä ehkä pari viikon reissun mahdollisesti kesällä. Ja sitten jos aika antaa myöten, jos kävisi silleen, että hyvä kautta huono tuuri, että ei olisikaan asiakasta jossain vaiheessa loppuvuodesta, niin sitten voisi käydä pisempään reissua Eurooppaan. Voisi tehdä esimerkiksi sun puottaa Itlannilla. Joo, onko se vielä Italiassa ehtinyt käymään pakettia? Ei ole vielä to-do-listalla. Muuta on Euroopan kerrottu kyllä aika pitkään. Jep. Jos aloittelin man-life-uraa, niin silloin jos tosiaan mentiin tuonne Kanarialle ja Länsi-Euroopan Irakliin ja tuli ja
Ja sitten seuraavana talvena oli Itä-Balkanin maat, Kreikka, Akseli. Niin aika hyvin on tullut kyllä kierrettyä maita, että luku ne ei kyllä mitä vielä kyllä näkee. Niin, Euroopan. Euroopassa. Ja sitten on vielä kaikki muut, tässä Australia siis päästään jehtillä läpi. Kyllä. Ei tästä niinku matkustaminen ei lopu ikinä. Joo. Tuolla matkailuautolla pääsee aika mukavasti ja pitkälle ja sitten just kyllä mä näen, että kyllä sä jossain kohtaa sen merirosvolaivan ostat itse. Ja mä katson tarpeeksi podcastiin, niin sitten kuuntelen, niin alkaa houkuttaa ja sitten merirosvolaivan. Kyllä. 7 merta on nähty. Kyllä. Ja just niin, matkailuautolla, niin kyllä siinä pääsee mukavasti ja tää on just turvallinen, kun saa kaikki kamppeet mukaan helposti, mutta itsellä just sillä kiinnostaa ehkä enemmän merellä oleskelu ja ehkä semmoinen surfityylinen elämäntyyli, niin sitä kautta on just päivittänyt tähän näin. Kyllä se tietenkin matkailuautossakin pystyy surffailemaan ja tällaisen, mutta tässä on ehkä vielä astetta läheisempi sen meren kanssa, kumminkin täällä kelluvassa veltipurkissa tai muovilootassa nyt asustelee. Joo. Kyllä, mutta 11 minuuttia ollaan nyt jauhettu. Tämä on tosiaankin ensimmäinen podcasti, että me ollaan täällä ihan hukassa ja ei kyllä yhtään tiedä, että mitä tässä kuuluu tehdä ja kysyä ja ei ole vielä katsojiltakaan kysytty mitään kysymyksiä, niin täällä ollaan niin kuin ihan omaan nojassa, mutta katsotaan nyt, että mitä tässä sitten loppujen lopuksi syntyy. Joo. Lähinnä mietittää tämä audio, että onko käyttökelpoista. Turhaan tässä tunnin verran, kun hirveä kohina kuuluu taustalla ja kolina rätinä ja jossain vaiheessa todeta, että toinen mikrofoni ei toiminutkaan. Se voi olla. Kyllä meillä on täällä 3 mikrofonia, että toivottavasti yksi niistä on edes ottanut jotain. Että kyllä tänne mun tietokoneeseen jotain äänirautaa koko ajan tulee, mutta se, että mistä se tulee, ei tiedä. Mutta mites, onko sulla mitään podcastihaaveita? Onko ikinä miettinyt, että lähtisit tekemään podcastia vai onko sä itse tuolla TikTokissa natiivi? Mä tykkään tehdä enemmänkin niinku lyhyitä videoita, jos mä ja TikTokia ja sillä niin alle minuutin pätkiä. Ne on semmosia, mikä pystyy tekemään silleen niin vasemmalla kädellä nopeasti. Niin ei tarvitse hirveästi käyttää energiaa ja aivoja. Ja sitten jos tekee jotain YouTube-videoita, niin siinä menee jotain päivä tai 2 semmoista alkaa editoimaan. Tietysti kuvailut, että sehän voi olla yhden YouTube-videon kuvaat niin kuukausikin pian. Tai useampikin. Et esimerkiksi noita paketin niin siinähän menee koko kesä, kun rakennat yhtä pakettia. Voit sieltä täältä napsia videopätkiä ja sitten ne pitää kasaa ja siellä on pirusti turhaa hälinää, kun on höpötellyt niitä näitä. Sieltä toistanut miljoonaan kertaa, että leikata sieltä kaikkein järkeä. Ja se on just tossa matkailuautossa, on just kun on hirveä kiire ja into päästä seuraavaan paikkaan ja sitten edellisestä paikasta hirveä määrä kaikkea materiaalia, niin missä kohtaa niitä sitten editoi kasaa ja tällaisen, niin se voi olla siltä, että tai itse ainakin yleensä tykkää julkaista melkein heti, kun saa materiaalia, mutta sitten kun sinne jää just parin viikon käppi, niin sit niitä on tosi hankalaa kaivaa niitä materiaalia. Ja totta, että se on flow, niin sitten pitäisi päästä siihen tekemään heti. Aika on vähän rajallista kyllä näinä päivinä. Kyllä. Pitäisi jokaiselle löytää semmoinen pieni assistentti ja mielellään Kyllä. pienellä palkalla. Mielellään ilmoitteeksi jostain niin. Ammattikoulusta pitäisi soitella, että hei, onko teillä harjoittelija? Sitten olisi duunia tarjolla, vaikka kuinka. Mullakin on tätä materiaalia vaikka jakaa. Mutta joo, jos joku kuuntelija haluaa lähteä testailemaan editointia ja muuta, niin voi olla kumpaa meistä vaan yhteydessä. Harjoittelupaikka on vapaana. Etenkin Pohlifersillä. Joo, Pohliferilla on monta tyrää materiaalia oottamassa ja aika makeita reissuja varmaan vielä ihan pimennusta, kun ei ole päästä käsiksi. Joo, tässä on aika siistiä materiaalia just siltä Kanadan käistä, kun on dronella kuvailut pätkiä, niin olen miettinyt, että tekisi jotain tämmöistä
niin sanottua musiikkilistaa. Se olisi niinku musiikki vaan taustalla ja sitten siellä olisi hienoja linjoja. Tai saari. Ja kuulostaa siistiltä. Mutta mikäs on sun ykköskohde nyt ollut matkailuautossa? Minne kaipaisit eniten takaisin tai mitä suosittelit? Sportifalista mä oon tykännyt ehkä kaikkein eniten. Joo. Se on vähän niinku Suomi, mutta ulkomailla lämpöisessä. Et siellä on infrastruktuuria kondiksessa, ihmiset on kivoja, hyvät surffialut ja maisemat. Kyllä, tää meidän tähystä just pädiä, että vähän kivikkoa vastaan, niin pitää ottaa navigoida, mutta eiköhän he pärjää. Kukaan heistähän ei ole aikaisemmin varmaan purjehtinut. Mutta kai sitä rattia ajetaan ihan simmalta. Joo, ykköskohde mun mielestä, että Euroopassa ajettiin. Ja sitten jos menee tuonne niin Itä-Eurooppaan päin, niin Kroatia on aika kiva. Joo. Mitäs siellä Kroatiassa onnistuu? Eikö siellä ole puskaparkit kielletty? Joo, Kroatiassa ei puskaparkkeeraaminen on sallittua kyllä, mutta autossa nukkuminen on laitetaan kielletty. Okei. Olit sä sitten henkilöautossa tai matkailuautossa, niin siitä periaatteessa tulisi sakot, jos poliisit pysäyttää tai tulee koputtelemaan, mutta ei tullut kertaakaan, ei poliisit näkynyt. Joo. Ja siellä on paljon niitäkin maittereita. Kyllä, itse asiassa Portugalissakin on aika sama, että siellä ei saa rannoilla nukkua, että siellä pitää, tai siis ei saa rannoilla parkkeerata, vaan siellä pitää just niinku parkkiruutu aina löytää. Joo. Ei ole montaa kertaa tullut silleen, kukaan sanonut, ehkä 5 kertaa 3 vuoden aikana on joutunut siirtämään autoa, poliisi tullut tai joku paikoinen ranger tullut koputtelemaan, että hei, että täällä ei saakaan olla. Joo, onko se mitään semmoista sakkoa saanut siitä? Ei ole sakkoja tullut koskaan. Kiltisti kun siirtyy, niin ne on tyytyväisiä. Joo, mulla oli itsellä Portugalissa 2021 aika lähellä sakkoa, että vielä meitä oli niinku 5 matkailuautoa, suuri osa oli eläkeläisiä, oli semmoisella rannolla. Ja aamulla sitten 6 aikaa tultiin koputtelemaan, että täällä ei saa niinku yöpyttää. Oltiin niinku ihan pellonlaidalla silleen suht lähellä rantaa ja siinä sitten kaikki muut meni kiltisti poliisiserille niinku selvittelee sitä. Mulla oli sitten semmoinen asenne, että en mä nyt... Sulla oli nyrkki. Joo. Mä olin silleen, että jos te haluatte multa jotain rahaa sakkuihin, niin saa kyllä niinku... Et nyt sä otti rahaa, minä olen rikas mies. Mulla oli just kerran tässä. Mulla oli just toinen asenne. Siinä kohtaa ei ollut kassassa rahaa, niin olin sitten silleen, että pitää varmaan lähteä painimaan noittenkaan. Mutta ei siinä sitten käytettiin kaiken näköistä neuvottelua siitä, että miksi pitäisi antaa vaan varoitus, kun kaikki muut tosiaan maksoi sen sakon ihan mielellään. Se taisi olla joku 170 se sakko, että oli se ihan tuntuva. Mutta mä lähdin sitten neuvottelemaan siitä, että en maksa sitä ja sitten mä sanoin, että siis kaikkihan muut maksoi sen käteisellä, mikä oli vähän hämärää. Että ne poliisit otti sen käteisellä vastaan. Ja mä sanoin, että ei mulla ole tommosia summia käteisellä. Ja onks tässä lisää varoituksen paikkaa. Ja sit siellä yksi poliisi sanoi, että no käydään tuolla asemalla. Käydään sieltä pankkiautomaatissa hakea sulle rahaa. Mä oon vaan silleen, että no tehdään sitten näin. Niin lähdettiin ajaa siitä niinku ulos siitä parkkipaikasta. Seuraan sitä poliisiautoa. Ja se ajoi sitten tienlaitaan ja näytti silleen, että tuu tänne näin. Niin se sanoi, että joo, että älä enää parkkeera tolleen rannalle, että seuraavasta tulee sakko, mutta nyt päästään varoituksella, niin siinä kävi kyllä aika hyvä tuuri ja just niinku... Ne yritti kusettaa vaan rahat sitten. Niin, mä en tiedä, ottiks ne sit oikeesti sit jotain. Ne laittoi omaan pääskuun tuossa tapauksessa. Niin, se voi oikeesti olla, mutta siinä on just sillä, että jos oikeesti on valmis kamppailemaan, niin kyllä tommoset... Kamppailun palkitaan. Jep. Et kyllä jos jaksaa vääntää, niin kyllä siitä yleensä jotain saa. Joo, tuommoista vähän kuumottavia, jossa ulkomailla ollaan poliisin kanssa tekemissä, että mitä joutuukin putkaan. Niin. Tai jos joutuu. Joo, ei siinä semmoista puhdosta ollut, mutta semmoinen tarina jäi sitten kerrottava. Niin, no mitä pahimmassa tapauksessa olisi poliisilaitokselle ja maksanut sen. Niin, maksanut se. Nyt säästit 170. Ja sitten siinä oli vielä semmoinen hämärä juttu, että ne sanoi, että jos menee poliisiasemalle, niin pitää maksaa tyyliin vähän enemmän. Että jos maksaa siinä paikan päällä, niin maksaa vähemmän. Niin ne varmaan jotain veti siitä välistä. Joo.
toi on kyllä joissakin maissa vähän ihmeelliset parkkeeraussäännöt, että ei saa niinku rannoille parkkeerata, vaikka olisi kuinka paljon tilaa ja kuinka siististi toimisi. Jep. Ehkä paras tommonen niinku häätökeissi on ollut semmonen, kun itse asiassa säkin olit silloin paikalla. Okei. Kun me oltiin, oliko se Espanjassa, me ajettiin jonnekin hienoa luontoparkkia ja sitten seuraavana aamuna tajuttiin, että tämähän onkin joku tämmönen kansallispuisto tai joku luonnonsuojelukohde, missä me oltiin hienoa luontoparkilla. Niin ja illasta vielä remontoitiin siellä, tehtiin ikkunaa lakuun ja sahattiin siellä iso reikä luveen ja laitettiin ikkunapaikalle ja nuuvattiin. Seuraavana aamuna sitten tuli rangeri sinne koputtelemaan, että hei, voitte luonnonsuojelukohde. Ensinnäkään tänne ei saa edes ajaa. Me tultiin isoilla pakettiin. Ja me tultiin remontoimaan. Mutta se oli kyllä ihan chilli äijä, että ei se mitään meille varoituksia tai muuta sanoa, että ei täällä saa olla ja kyllä sitten poistumaan, mutta oli siinä kyllä ainekset johonkin pieneen sakkoonkin. Olisi melkein joo pitänyt. Pitäisi olla. Heitä 170 ihan omaa hyvyyttä. Jep. Mutta näistä opitaan. Kyllä. Joo, matkailuautossa ei muuten ole mitään ongelmakohtia, mutta kerran on tultu ikkunasta sisään. Kyllä niin kuin turvallisuusnäkökulmasta. Niin oliko se missä maassa? Se oli Suomessa. Ei saakeli, Suomessa. Mulla ei ole turvassa, mutta näköjään Suomessa isketään sitä heti. Joo, mä ajelin tuossa Vantaalla tämmöisellä kuuluisella turvallisella Hatunilla lähiöalueella. Täällä on rauhallinen tie ja kävin siihen parkkiin ja sitten menin nukkumaan tyytyväisenä, että nyt saa olla yksin rauhassa metsätiellä. Ja aamulla sitten tai yöllä herää jossain kohtaa johon kello 4, niin joku kaveri jiipee mun auton takakin. Jotain toiselle kaverille, että peruutuskameraa irti täältä. Mä heräsin siihen ja katsoin ikkunasta siis takaa. Kaveri pinkas säikähti niin pirusti, että se lähti pinkomaan ihan täysin haneen sieltä. Ja sitten katselin, että jätkellä on mun reppu selässä, että mitä hittaa. Ei saa. Sitten kurkkasin mun etupenkille, mulla on semmonen väliovi hytin ja asuintilan välissä. Kurkkasin siitä ovesta etupenkillä, missä mun salinenku oli. Se oli lähtenyt siitä ja ikkuna oli paskattu siitä. Ja en ollut herännyt siihen, kun oli hajottanut se pelkäjäpuolelle lasiin. Mä olen siitä reppuun silloin, että työkaluja oli kans siinä vieressä. Varmaan 1 000 euron eestä porakonetta ja muuta salkkaa. Kamerille reppu siitä siellä. Mä oon kiroa, että olisiko ottaa sen makiton porakone. Niin, eikö siellä repussa? Niin, siellä suunnilleen salkkaa. Mutta joo, siitä äijät sai salikamat. Joo, pääsin treenaamaan sitten. Voi aloittaa uuden harrastuksen. Ihme, ettei auton hälytysjärjestelmä alkanut piippaa tai mitään tommoista, että nätisti ryöstänyt sen. Niin. En mä tiedä, niillä on se busseissa on se oheinen vasara, niin niillä on napauttanut semmoisella varmaan. Mutta tossa päästään just siihen kysymykseen, oliko sulla silloin kissa hoidossa tai oliko sulla kissaa vielä silloin? Muistatko ollenkaan? Oli kissa silloin. Joo, mutta sitten ei hirveästi apua ollut. Kun eikä mitään. Kato, mä reissasin just siellä Euroopassa sen takia koiran kanssa, kun just tommosessa tilanteessa, niin se mun koira olisi kyllä ilmoittanut aika nopeasti. Että mä olisin kyllä varmaan saanut ne säilytettyä. Jep. Eihän me olisi silleen hirveästi pistänyt varmaan hanttia, jos se olisi kyllä ilmoittanut ja varmaan ne olisi saanut sen rikkunan tietenkin rikki, mutta ei ne varmaan ehtinyt ottaa sitä reppua siitä, kun niin, se äikähtänyt sitä haukkuun. Joo, kissan kanssa kun reissaan, se ei hirveästi varoittaja. Ei. Tai mun kissa Maxi on sen verran sosiaalinen, että se menee vaan sinne rapsutettavaksi. Ne ottaa sen vielä mukaan. Mutta itse asiassa sulla on yleensä trackeri siinä kiinni, niin sehän on vaan hyvä, että sä voit siinä ralliin sitten. Mulla on se GPS-trackeri, että pystyy päästään sitä vapaaksi jossain luontokohteissa. Jos lähtee sitten Rosvon talolle suoraan. Jep, se olisi ollut kyllä hyvä jäljityskeissi. No se saa mukaan ja katselemaan, missä. Se on jännittävän videon sitten kyllä. Poliisien kanssa mennä sinne.
Jos kesätyöharjoittelijat ihmetellyt, kun löytyy tämmöistä materiaalia. Jep. Lähdetään hakemaan roskolta kissaa. Piiritystilanne poliisi ja Teppo Karoryhmän kanssa. Jep. Mulla itse asiassa tuossa, mä otin tablettiin ylös, mutta voin kumminkin kertoa sulle, kaivoin sun Instagramista, sulla oli siellä hieno kuva, just taisi olla ranskalaisten poliisien kanssa, niin mitäs äijä oli niitten kanssa juttelussa ja pyyskö ne ihan fanikuvaa sulta sitten? Me pyysin ihan fanikuvaa. Ne veti, jostakin oli semmonen niinku pysäytyspaikka, niin ne veti niinku jengiä sivuun, autotien sivuun. Ja siinä oli joku 8 poliisiautoa, kaikilla rynnäkkökiväärit mukana. Ja Tietenkin pitää olla. Mitä hittoa? Mitä? Kuuluisaa Teppoa pysäyttämässä, niin vähintään rynnäkkökiväärit. Siis on semmoinen tilanne, että niinku muut pääs ohi ja ne otti muut siitä sivuun. Merkattu mies. Merkattu mies, no mitä nyt on tullut tehtyä, että onko mä ajanut jonkun rajan yli ilman lupaa tai jotain. Ei siinä mitään. Jotain ne ihmetteli, että mä en ymmärtänyt mitä ne puhuu siinä keskenään. Ja sitten räpsästiin pari kuvat, kun mä kerroin, että mä oon Suomesta. Ja ei muuta kuin matka jatkuu. Ehkä ne etsii jotain tyyppiä. Joo. Kyllä. Ei ole poliisin kanssa mitään ikinä matkailuautotauluissa. Ei ole. Niin nopeasti sakko ottanut pari kertaa Saksassa, mutta sieltä tuli 10 € sakko muistaakseni postissa kotiin, kun ei ole vahingossa kamera. Siinä on niinku mun rikokset. Ja aina 10 € sakot kyllä hirveästi vaikuta mihinkään. Ja sakko, joka en ole varmaan saanut kertaa. Tai niistä ei silleen tule ajotuttavaksi, ei kumminkin vaihettua, kun taas sitten täällä Suomessa on 80 lappu, niin kyllä sit sitä vähän miettii. Joo, se miettii, että on jotain kiltisti taas hetken aikaa. Mutta eipä tuolla matkailuautolla tuo ajettukaan hirveätä mahdollisesti, se kuluttaa sitten taas enemmän löpöä, että jos tulee enemmän hinnokauksia ajettua, se maksaa muutenkin liikaa. Näinhän se on. Tai joo, mitäs suosittelet, jos joku on kiinnostunut tuosta matkailuautoilusta tai vanlifeista, että miten siihen kannattaa lähteä mukaan ja mitä keinoja on ja miten sä nyt jälkiviisana aloittaisit sen touhun itse? No mä lähdin itse silleen niin kuin tyhjän päällä, että mä olin tyylin kerran matkailuautolla aikaisemmin ja aloin sitten rakentaa itse matkailuautoa käytännössä tietämättä mitään koko matkailuautogenrestä. Yeah. Mä suosittelisin, että jos meinaa tällaista vanlife-hakua rakentaa tai rakennuttaa tai ostaa jostain valmista matkailuautoa, niin ehkä ensin vuokraisi jostain yli viikoksi joku retkiauto ja tekisi viikon reissu ja sitten siinä huomaa, että mitä sä oikeasti tarvit, mitä sä käytät, tarvitsetko lämmintä vettä, kuinka paljon sähköä sulla menee, minkälaisia tiloja sä tarvitsetko sä oikeasti sisäsuihkua ja minkälaista kemiallisen vessan kanssa ja kaikkea tämmöisen niin valintoja, että pystyt sen jälkeen tekee helpommin. Jep, ja mäkin näkin siitä just, että tollaisella lähestymistavalla jopa säästää rahaa, koska tai miten mä itse huomannut, että miten porukka ja itsekin lähdin matkailuautoon, niin oli just sillä, että jossain kohtaa ylittyy se kynnys, että se on pakko hommata se pakettiauto ja lähteä sitä rakentamaan. Ja jos viittis vaan vuokraa semmoiseen, niin kuin mitä olettaa, että on itsellensä sopiva matkailuauto, niin vuokraa semmoiseen ja lähtee testailemaan, että mikä siellä oikeasti toimii ja mikä ei toimi. Niin sit siinä rakennusmielessä kyllä säästää aika paljon sitten. Kyllä, joo, itsekin huomaa, että mulla on esimerkiksi lämmin vesi, niin mä en käytä sitä oikeastaan ollenkaan. Yeah. Mulla on sähköllä toimiva veden lämmitin, olisiko se 8 litrainen ollut. Se maksoi joku 300 €, eli sen olisi voinut periaatteessa laittaa ihan vaan pankkiin ominaisuuksia, sama suihku. Mä oon rakentanut suihkun kyllä. Mä oon käyttänyt sitä kerran. Sisäsuihkulle ei ole kyllä mitään käyttöä matkailuun. Ottaa niin paljon vettä ja vie tilaa ja sitten jos sulla sanotaan 100 litran tanki, se on aika iso, niin ethän se sillä 100 litralla kovin montaa minuuttia suihkuttelee. Ja sitten jos tarvii suihkutella, niin itsellä ainakin oli matkailuautossa silleen semmoinen ulosvedettävä suihku, niin sillä sai niinku jalat ja nopeasti. Joo, se on mun mielestä hyvä ratkaisu se ulkosuihku. Justiin jalkojen pestä auto. Ei kyllä niinku matkailuauton sisällä suihku, niin ei sille ole mitään käyttöä, kun
jos sä tarvit oikeasti käydä peseytyä, niin ei se vesimäärä riitä siihen oikeastaan. Ja vaikka riittäisikin, niin paljon mieluummin menee johonkin kuntosalin suihkuun tai sitten just uimarannoilla yleensä suihkuun. Uimaan mereen tai järveen. Jep. Mitä mieltä sä oot vessasta? Pitääkö olla vessa kopissa vai? Ei, kyllä mä ite tykkään käydä vessassa tai tietää, että on semmoinen maali. Kyllä semmoinen joku portapotti tai tommonen, niin kyllä se on, varsinkin jos asuu siellä matkailuautossa, niin kyllä se on mulle ainakin välttämättömyys, että en mä ite tykkää lähteä sillä iltamyöhäiseen etsiä jotain vessaan, tai varsinkin jos on kaupungissa, niin ei sitä joka paikkaan edes uskalla niin käydä ulkona vessassa. Niin kyllä mä ite kyllä fiilaa jotain portapottia, eikä sitä sitten loppujen lopuksi on niin hankala hoitaa ja ylläpitää, että käy pari viikon välein sen tyhjentää, niin se on sitten se miinus. Joo, kyllä mun mielestä vessa pitää olla autossa, vaikka nyt ajattelisikin, että pystyy käymään ulkona tai jossain huoltoasemilla aina. Pieni hataratko on ihan hyvin mulla. Se on ärsyttävää, että siinä kauheassa hädässä lähtee etsimään sitä kuussia jostakin, jossain keskustassa, jos oot. Se on just näin. Mutta tuossa huomasin, että mulla oli aikaisemmin kemiallinen WC autossa, niin sen tyhjentäminen oli jotenkin työlästä. Tuli sen käyttöön. Sitten kun vaihtoi tuohon erottelevaan kompostoivaan vessaan, mikä nyt ei oikeasti kompostoi työssä ajassa, mutta erotteleva vessa kuitenkin, niin siinä on nesteet menee ja kiinteät menee eri säiliöihin, niin sen jälkeen se vessan tyhjentäminen helpottui huomattavasti. Joo. Ja niissäkin just sulla on se Deluxe-malli, mutta sitten on se Karvalappi-malli, joka on 300 hinnasta, niin enekään ei ole niin mahdottoman hintaisia. Ei olekaan. Kyllä siinä ne kemialliset vessat 40-50 ihan ja nyt sitten nuo erottelevat vessat, niin maksaa jotain vähän päälle 100. Just sitten joissain pro-matkailuautoissa on vielä semmoiset kiinteät vessat, mutta niissä ennenkään näin järkeä, jos itse lähtee matkailuautolla tekemään. Ellei se vessakokemus pidä olla ihan mintissä. Sitten se vessakoppi ja siellä on hienot kaakelit viimeisen päällä. Sä oot kyllä noita kaakeleita pistänyt aika moneen autoon. Ainakin jotain kaakeliteippiä. Joo, kaakeliteippi on käytetty. Okei. Ketä kaakelia en ole vielä ainakaan joutunut sen päälle. En tiedä, miten se pysyisi sitten oikein. No niistä mä oon just ihmetellyt. Sitä mä oon kyllä nähnyt. Niin, sitä näkee aina. Miten se siellä, mutta kai se sitten pysyy. Tai sitten ne harrastaa silleen 3 viikon välein semmosia pikapaikkauksia. Sieltä tippuu yksi kaakeli, niin niillä on laastia ja vehkeet heti valmiin. No, mutta onhan toi vähän semmoista, että aina hajoaa joku. Joo, se on kun liikkuvassa tylisevässä kodissa ajetaan puskaparkkeihin ja muuta, niin kyllä se on niin tärinä aiheuttaa semmosia vaurioita, että sieltä melkein joka kuukausi joutuu jotakin pikkusen ruupailemaan. Että vaikka kuinka hyvän auton tekisi, niin pitää olla vähän niin kuin varautunut siihen, että tähän se rakentamaan. Purjehdukseen liittyen, niin muistan, kun mentiin Kanarialla purjehtimaan. Sieltä oltiin vuokrattu kaveriporukalla semmoinen päiväpurjehdus ja sieltä itse asiassa kans tää kipinä tähän purjehdukseen vähän enemmän kanssa syttyi, kun ekan kertaa purjehtiin siellä pari vuotta sitten. Mutta sinne kun ajettiin, niin mentiin parkkipaikalle ja Teppa tulee silleen, että joo, ei hitto, meillä tippuu toi takahylly. Vaan silleen, että okei, no siellä on joku takahylly tippunut. Tepalla on ollut siellä pari kirjaa ja ehkä jotkut kalsarit. Mutta ei, siellä oli vitsi kukkaruukut ja kaikki sängyllä. Niin, se oli ihan katastrofi. Kissa oli tyytyväinen. Ei saakeli. Mutta noistakin oppia varmaan siitä. Pistit vähän pitempään. Joo, pidemmät ruuvit. Yleensä se lääke noin. Mutta semmoista se on varsinkin, kun itse tekee noita matkailuautoja, niin kyllä siinä varsinkin ensimmäisenä, sekin taisi olla sun eka versio, niin sinne tulee tommosia hätäisiä patentteja tehtyä, mutta sitten nyt sulla on varmaan 3-4 matkailuautoa, niin ei varmaan tommosia patentteja enää. Joo, ei kun nyt alkaa niinku. Ja muutenkin alkaa rakentaminen nopeutua, kun on monta tehnyt, niin tietää mitä tekee ja osaa just välttää nämä lyhyemmät ruuvit ylähyllyissä ja muuta. Ja sitten just ton matkailuauton homma tuli mieleen, että sit kun käy ostaa sen pakettiauton, niin ehkä kannattaa vähän
venttailla sen rakentamisen kanssa ja ehkä käydä niinku, ottaa sinne se retkipatja ja makupussi mukaan ja käydä vähän fiilistellä, että mitä siellä tyhjässä pakettiautossa pärjää, koska ei sitä loppujen lopuksi oikeasti tarvii niin paljon mukavuuksia, että kyllä sitä pääsee aika kevyelläkin alkuun. Ja mieluummin aloittaa vähän kevyemmin, että sitä on helppo upgradea sitten. Jep. Sanotaan, jos sä vaikka haluat sen lämpöisen veden jälkikäteen, niin sä voit jättää sille vaikka niinku säilytystilaa semmoisen ontalon, mihin saat sen lämpivesivaraa. Että ei sitä ole pakko heti sinne ostaa asentaa. Ja mieluummin aloittaa vähän niinku huonommasta mallista niinku varusteluiden suhteen ja päivittelee sitä, mitä tarvii, mitä vähänkään miettiä, että tarviinko mä tämmöistä. Mutta toki sitten taas, että jos sä säästät jossain kohdassa esimerkiksi autohinnassa, että haluat ostaa vähän vanhempaa autoa, niin sitten sekin saattaa kostautua. Tai ostaa vähän edullisempaa, vaikka jotain sähkölaitetta, ja se saattaa kärähtää helpommin kuin tämmöinen laadukkaampi tekijä. Nämä ei välttämättä kaikki tuli aina ihan käsikädessä. Se on kyllä kantapään käyttö oppii paljon noita ja sitten just kun on tämmöisiä eksperttejä, niin kyllä meillekin voi laittaa DM ja kysyä, että mikä yleensä toimii ja näin poispäin. Ja Teppo ihan pitää semmosia konsultaatioitakin, että jos tarvii koko matkailua suunnitella, niin kyllä on mahdollista sitä tietoa. Joo, voidaan pitää semmoinen tunnin konsultaatio ja suunnitella sun projekti läpi. Katsoa, mitä sä oot miettinyt, että sä tarvit ja miten se toteutetaan ja tehdä tuotelistaa vaikka ihan niin osa osalta. Jep, ja kyllä siitä saa ihan varmasti rahalle vastinetta ja kyllä sitä tietenkin jos sä et tee niitä amatöörimokia rakentaessa. Jep, tietenkin netistä löytyy paljon tietoa, mutta siihen voi käyttää paljon työtunteja, että ne kaivaa ne tiedot sieltä, niin Tepolta ne tulee kumminkin tunnissa varmaan tulee. Siinä tulee aika paljon asiaa. Ja varsinkin kun on just ollut kauan aikaa skenessä, niin sitten on Tepon päässä monta näkökulmaa, että se on nähnyt noita matkailuautoja ja katsoo sitten sieltä ne parhaat palat ja toimivat miksit. Kaverit aina naureskelee ja soittelee. Voi tämmönen hätäpalvelumies, että soita mulle ja saat saman tien vastaukset, että okei, no korjaapa tossa on tommonen niinku koko kiristät, että sulla on taas kaasuletkoa toimii. Ja Muuta vastaan. Jotenkin vaan niinku tässä nyt muutaman vuoden noita rassaannut ja elänyt ympärivuotisesti, niin ja kiinnostanut niinku miten kaikki toimii, niin päähän on jotain jäänyt tietoa. Jep. Kyllä. Ja se on just tuossa matkailuautoissa siinä on kuitenkin niin paljon, siinä pitää ymmärtää sähköjen päälle ja lämmitysmateriaaleja, niin siellä on kyllä Voltliferit tai Volvans kyllä. Sillä on niin täyspaketti, että ymmärtää kaikesta aika paljon. Mielenkiintoinen skene, kun siinä on, pystyy miettimään koko paketin niin kuin alusta asti. Lämmitysvaihtoehtoista eristyksiä ja sähköjärjestelmiä ja vesijärjestelmiä ja sitten kaikki se kannustaminen ja muut. Siinä on aika paljon kaikkea erilaista mielenkiintoista tehtävää. Tuommoisen vanlife-pakukin rakentaa sinne niin, kuukaudesta 3 kuukautta about. Niin, jos tekee täyspäiväisesti. Niin, jos täyspäiväisesti rakentaa. Niin. Mutta sitten jos on tämmöinen satunnainen rakentaja, niin mullakin meni ekas projektissa 9 kuukautta, että tehtiin enimmäkseen viikonloppuna ja iltaisin, niin kyllä sitä aikaa saa kulumaan. Joo, mullakin meni ekan pakun rakentamiseen, menikö 9 kuukautta. Ei silloin täyspäiväistä duunia ja illat sitten kerrostalon parkkipaikalla talvella. Sormet jäässä, asenteli sähköä ja muita. Mutta sitten seuraavaan pakuun menikin 3 kuukautta, kun mä tein sitä käytännössä täyspäiväisesti. Näin se on. Ja silloin ties mitä tekee. Ekan pakun kanssa raapi partansa jatkuvasti, että mites nyt, mihin tää osa tulee ja mitä nyt pitikään tehdä. Kyllä. Mutta joo, kyllä mä suosittelen lähteä tekemään vaan, kokeilemaan vaan. YouTubesta löytyy tosi paljon vinkkejä. Kyllä. Ja sitten jos menee sormisuuhun, niin sitä ajaa sinne Keravalle paikan päälle ihmettelemään. Niin. Tai ei tarvitse mennä sormisuuhun, kun rakentelee voi sinne suoraan. Että siinä on pari kaveria kuitenkin aina rakentelemassa vieressä ja auttamassa. Että jos tarvitsee jotain kattopainea, niin esimerkiksi asentaa, niin helpompihan se on kahdestaan tehdä. Ja tosiaan ei tarvitse sitten olla kesällä
sadekuuro-arvoilla tai talvella lumisateessa rakentaa kerrostalo parkkipaikalla niin kuin mä oon tehnyt. Ja kyllä se kelikerroin on kyllä semmoinen, joka hidastaa ja vaikeuttaa kaikkea. Että kyllä se sisätila aika luksusta, että pääsee rakentamaan tämmöistä. Joo. Ja mulla tulee tosiaan sieltä tallilta kaikki mahdolliset työkalut ja toiveiden mukaan hankinut myös lisää. Että jos on jotain special toolsia, mitä tarvii, niin sitten vaan lykäisee hihasta, että käypä hakemaan. Niin mä parhaani mukaan koitan sitä jotain tarvii. Oot sä vielä Suomessa muuten nähnyt yhtään pakettiautoa, jossa olisi sauna sisällä? Onko tullut vastaan tai tiedossa? Mä oon kerran käynyt semmoisessa Transitissa, missä on, niin se oli ihan kokonaan sauna. Niin. Semmoinen on ollut, mutta ei ole ollut missä on sauna. Jaa. Et sulla on semmonen vissiin piirrettynä viikkoa useampaa kertaa. Varmaan nyt, olisiko mä yli puoli vuotta haaveillut, että rakentaisi semmoisen pienen jakeluauto, mulla-auto, missä olisi perälauta nostia. Jaa. Sitten rakentaisi sinne niinku takatilaa etuosan tekisi ihan normaalisti kodin ja viimeinen metri siitä jakeluautosta olisi sauna ja sitten se olisi semmoinen levitettävä sauna, mikä tulisi niinku tulitikkuaskin mallisesti sieltä korista ulos siihen perälautanostimen päälle leviää silleen useamman henkilön saunassa. Joo. Katsotaan nyt, että tai itse asiassa mullahan on auto vähän tämmöisessä pimeässä myynnissä, että jos se menisi kaupaksi, niin vahingossa, niin sitten joutuisi rakentamaan itselleen uuden kodin ja sinne sitten saunaan. Mulla on autossa on nyt kaikki, mitä ihminen tarvii. Siellä on tiskikoneet ja elokuvateatterit ja kaikki. Se sauna tosiaan puuttuu. Ja sitten jos jostain syystä se ei päätykään iltuomistukseen, niin sitten peräkärrysauna. No mutta puuttuu vielä peräkoukkua. Ai, no se voi. Se ei onnistu, että siksi pitäisi... Se voi jälkiasennaa varmaan. No se on totta joo. Ei se maksaisi varmaan, että muutama 100 euroa laittaa koukku perään. Mutta sekin on oma työmaa sitten vetää semmoista. Joo, ei millään vitsi alkaa peruuttelemaan puskaparkkeihin. Mä oon hyvä peruuttaa kyllä autolla ja kärryn päässäkin, mutta se on vähän nihkeä lähteä jonkun kärryn päässä tuonne seikkailemaan. Mieluummin myös sitten kaikki olisi samassa tilassa. Jep, mutta se on kumminkin, että saako se sauna sinne peräkärryyn tai sitten sinne itse autoon, niin se on varmaan vähän kavereita tuolla puskaparkeissa. Joo, varsinkin mieti, jos meet jonnekin tuonne Espanjan aurinkorannoille, siellä suomalaiset Fuengiroalassa muutenkin kaipaa saunaa ja sitten katsoo, ei jumala, Suomen rekkareilla on joku pakettiauto, missä tulee vähän savu. Joo, vittominen kuuluu, siinä Malmin-lehdillä ruoskitaan. Ei saakeli. Kyllä saisi kavereita. Siinä saisi bisnestäkin, kun laittaisi 5 € saunamaksu laittaa mobiilepeille, niin ja olisi muuten. Liikkuva sauna. Jollekin fiksulle voi ottaa tästä kopia ja lähteä toteuttamaan. Että... Kyllä. Se olisi moskea. Pitää olla haaveita. Kyllä. Mutta niin matkailu, että onko sulla mitään muita isompia kuin toi Norjan reissu, että siellä pitäisi käydä, mutta onko mitään isompia? Tällä hetkellä ei mitään sellaisia sen kummempia isompia haaveita. Se Italia kiinnostaisi, kun siellä on vielä käynyt Sisilia, Sardinian saarten kiertäminen autolla, kaikki on jotkut lautat Italian mantereelta ja ajelisi sitten noita saaria läpi. Ja sitten toki nyt olisi ihan kiva, jos pääsisi jonnekin tuonne Australian kiertämään, esimerkiksi vuodet olisi, tai Uusi-Seelanti. Vaikka ostaisi sieltä oman pakun, rakentaisi sen nopeasti, semmoisen niin kuin tekisi tyyliin kuukaudessa, vuokraisi sieltä talli, ostaisi pakun, rakentaisi sen pakun, missä on niin kuin peruspuitteet, millä pystyy elää silloin. Australia esimerkiksi ympäri, niin myisi sen sitten pois. Tämmöisiä kaikkia pieniä palveita on. Toi sitten voisi vaan ihan niin kuin vuokrata autoa, se olisi toinen, mutta olisi ihan kiva tolleen päästä jonkin vähän eksottisempaa, että Eurooppa alkaa olla aika tyttöjä. Ei ole niin paljon, tästä ei enää saa kiksejä, sanotaanko näin. Joo. Että olisi just pari vuotta sitten, vai vuosi sitten, jos se oli Kreikan matka, kun tuli takaspäin. Siinä alkoi olla jo vähän semmoista, niin kuin, että ei enää innostu siitä uusien paikkojen näkemistä niin rutiininomaista ja arkeeseen, että joka viikko jotain uutta ja siistiä. Kaipasi vähän semmoista niin kuin maadottumista. Sen takia aloinkin rakentaa noita pakuja Suomessa. Vähän aikaa on paikallaan ja sitten taas uutta lähtee matkustamaan. Kyllä.
Tässä kerkee vielä vähän luomaan uusia haaveita ja uusia matkakohteita miettimään, minne lähtisit. Niin. Ja yleensä talveen kohti sitten, kun alkaa kelit viilenee, niin sitten alkaa se matkahammasta alkaa kolottaa, että nyt pitäisi päästä, että ei jaksa tätä Suomen loskapastaa. Jep. Joo. Ja toikin on just, että aika moni pakuilija just lähtee talveen karkuun sitten. Joo. Syksyllä. Se on yleensä syys-lokakuu, silloin niin jengi tajuu, että nyt pitäisi päästä. Se on itse asiassa, ainakin kun mä myin viime pakun, niin siinä oli, mietin, että se sesonkin ostaa paku, luulisin, että on keväällä, mutta sitten taas toinen sesonkin alkaa silloin syksyllä, että porukka haluaa pois Suomesta, niin siinäkin on sillä vinkkinä, että kyllä sen voi syksylläkin myydä sen matkailuauton, että kyllä siellä onkin liikkuu ostajia, jotka just haluaa Suomesta pois. Kyllä, ja varsinkin nyt tästä on tullut vähän enemmän trendiä, että kun on etätyömahdollisuuksia ja muuta, että sä pääset oikeasti matkustamaan töittes kanssa. Ei tarvitse ottaa vaan sitä odottaa lomaa pelkästään. Sä voit oikeasti niin kuin tien päältä töitäkin. Ja mäkin tein eilen aamulla. Eilen lähdettiin Espoosta Tallinnaan ja nukuttiin sitten Tallinnan päässä. Ja mä tuossa aamulla tein aamuvuoro. ABP:llä tein huolitsia hommia eka työn osa-aikaisesti aina aamupäivät. Läppäri muukin. Kaverit nukkuu jotain setupissa vieressä ja vuorossa ja mä siellä napittelen vähän sähkötusta ja sitten lähdettiin aamulla kohti superautoa ja mulla oli kesäjuomia hakemaan, niin tämmöistä se etätyö on sitten mahdollistaa tämmöisiä kesäreissuja sitten. Joo, nyt alkaa tää meidän vauhti hiipua. Sitä pitää vähän miettiä, että laittaako moottoria päälle vai onko sitten vasta huomenna aamu 5 aikaan paikalla. Mä tiedän, jollakin matkustajilla oli kiire vissiin huomenna aamuvuoroja 6. Ja kellohan on 11:15 illalla. Pimeys saapuu pikkuhiljaa, aurinko on jo laskenut ja Helsinki näkyy kyllä jo. Kyllä. Eikö laita tätä podcastia purkkiin ja katsotaan miten näistä oikein syntyy ja katsotaan sitten uudemman kerran, kun saadaan nämä vehkeet ja vermeet toimimaan paremmin. Kyllä. Nyt on vähän semmonen, tää tulee Jesarilla kasaan tää jakso. Hyvä juttu oli ainakin. Kyllä. Kiitos, jos jaksoit kuunnella tänne asti. Ja tosiaan podcastin nimi Kelluva podcasti ja varmaan Spotifysta tulee joskus löytymään. Ja vieraana tosiaankin ollut Teppo Pihlainen Poholänssyltä. Poholaiffessilta löytyy somekanavilta. Joo. Pistä vaan loppuun niin paljon shoutouttia kuin tarvitset, että voidaan vaikka 5 minuuttia. Siltä. Kyllä. Mistä tavoittaa parhaiten? Instagram on mun ykkönen. Siellä mä oon niinku eniten esillä ja teen storya melkein päivittäin ja vastailen kyllä kaikkiin viesteihin. Sitten YouTube ja TikTok on vähän semmosia, mitä mä teen vasemmalla kädellä, mutta sieltäkin kommenttikentistä vastaillaan. Jes, tehdään näin, mennään kysymään kysymyksiä ja ihmettelemään menoa. Mutta joo. Ei mitään, kiitoksia. Päästään kelluvaan purkkiin ja höpöttelemään niitä näitä.